Cabin crew, prepare for takeoff. Trust no one. Huh? Trust no one. Oh, the dog.
Olkaa hyvät ja pitäkää turvavyönne vielä kiinnitettynä, kunnes merkkivalo on sammutettu. Ja olette ihan varovaisia, kun avaatte matkatavarahyllyjen lukkuja. Samme uudessa Finnairin Airbus 350 koneessa. Olemme iloisia, että olitte vieraanamme tänään ja toivotamme teidät tervetulleeksi lennoillemme uudelleen. Kiitos ja oikein hyvää päivän jatkoa. Ladies and gentlemen, please keep your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. And please be careful when opening the overhead lockers. We hope that you have enjoyed our Finnair Airbus 350 flight. The whole cabin crew is very proud that you have been our guests today. And we hope to see you soon aboard again. Have a nice day. Ladies and gentlemen, from the cockpit, as you can see, we are having a morning shower. Hyvät naiset ja herrat, pieni aamusuikku tässä ensimmäisen lennon kunniaksi. Oh.